Moikka! Tämänkertainen aiheemme on opi antamaan omastasi. Yksi osa-alue, jossa Herra Jeesus tahtoo meitä opettaa, on antaminen. Kun olet tullut uskoon, sinulla on mahtava etuoikeus osallistua Jumalan valtakunnan työhön. Voit osallistua ja auttaa ilosanoman levittämisessä monin eri tavoin. Esimerkiksi rukoilemalla, kertomalla ihmisille Jeesuksesta, palvelemalla ja antamalla varoistasi Jumalan valtakunnan työn hyväksi. Raamattu sanookin, kunnioita Herraa antamalla varoistasi ja paras osa kaikesta sadostasi. No, rahaa tarvitaan muun muassa lähetystyöhön, hengelliseen materiaaliin, seurakunnan tilojen kustannuksiin ja työntekijän palkkaukseen. No, antaminen ei saisi olla pakonomaista, vaan niin kuin Jumalan sana sanoo, kukin antakoon niin kuin sydämestään on päättänyt, ei surkeilleen eikä pakosta, sillä iloista antajaa Jumala rakastaa. No, monesti antaminen voi olla vaikeaa, mutta kun ymmärrämme, että meidän antamilla varoilla voidaan vaikuttaa maailman tärkeimmän sanoman leviämiseen ja vaikuttaa näin ihmisten iankaikkiseen kohtaloon, niin on mahtava antaa omastaan. Kun annat omastasi säännöllisesti, vapauttaa se myöskin sinua itsekeskeisyydestä ja rahan himosta, joka niin helposti sitoo ihmistä. Joku onkin osuvasti sanonut, että lompakkomme tulee viimeiseksi uskoon ja lankeaa pois ensimmäisenä. No, itse omalla kohdallani ennen uskoon tuloani rahan käyttöni oli tosi holtitonta. Käytin rahani niin kuin itse halusin täyttäen himojani ja halujani. Ajatukseni uskovaisista oli se, että he seurakunnissa keräävät yksinkertaisilta ihmisiltä vain rahat pois. Mutta uskoon tultuani ymmärsin, että on mahtava etuoikeus, kun voin edistää evankeliumin leviämistä antamalla omastani seurakunnan työhön. Siunausta sun päivääsi!